Hello ja tervetuloa uuden videon pariin taas. Nyt on ensimmäinen elokuuta, tiistaipäivä. Ja mä oon siis odottanut niin paljon, että vaihtuu elokuu, vaikka toisaalta kyllä kesä on mennyt tosi nopeasti tähänkin mennessä. Ja harmittaa vähän, että kesä on kohta ohite ja tuntuu, ettei kauheasti edes ole ollut kesää, kun on ollut vaan sitä työharjoittelua niin paljon. Mutta oli mulla nyt sentään vähän sen lomaa, oltiin siellä Ruovedellä ja mökillä ja kaikkea, niin on tässä nyt vähän ollut lomaakin. Mutta siis tänään on se päivä, kun mä ajattelin, että mä rekisteröin mun Y-tunnuksen ja perustan sen yrityksen. Ja mä haluan ikuistaa tämän päivän, koska mä oon odottanut tätä niin paljon, niin sen takia mä haluan nyt kuvata tämän. Tänään mä ajattelin, että tänään on hyvä päivä senkin takia, että tänään on myöskin mun vanhempien hääpäivä. Ainakin muistaisit, minä päivänä on perustanut yrityksen. Ja joo. Tässä kuussa mun olisi pitänyt joka tapauksessa tehdä se, koska mun pitää jättää se maaseudun kehittämistuki tässä kuussa. Se on tämän kuun puolen väliin mennessä, kun pitää jättää se hakemus. Mulla on se edelleen pahasti vaiheessa. Mä oon tehnyt nyt sitä teatterivideoa vaan kovasti. Mä oon saanut sen editoitua. Mun pitäisi lähettää nyt se sinne sille ohjaajalle. Ja sitten mulla on pari YouTube-videoa tuossa editoitavana. Mä aloitin justiinsa sieltä Ruovedeltä editoimaan sitä yhtä videoa. Ja vaikka on kaksi nyt vielä kesken editoinnin, niin mun on pakko silti kuvata tänään, koska mä oon niin innoissani. Mut eiköhän lähetä tekeen, kuulkaas. Laittaa yritys pystyyn. Tervetuloa mukaan seuraan taas mun päivää. No niin, nyt mä oon kirjautunut tänne yritys- ja yhteisötietojärjestelmään. Ja täältä sitten yrityksen perustaminen. Mä en siis ole ikinä perustanut yritystä aikaisemmin, joten tämä on jännittävää. Perusta yksityinen elinkeinon harjoittaja. Eli joo. Joo, mä ehkä nyt lopetan kuvaamisen ja keskityn tähän nytten. Nyt mä oon täyttänyt tänne kaikki tiedot ja allekirjoitatko ilmoituksen? Kyllä, allekirjoitan. Katsotaan, mitä se sanoo. Olet allekirjoittanut perustamisilmoituksen. Maksa ja lähetä ilmoitus. Maksa ja lähetä. No niin, mä sammutan tämän siksi aikaa, että mä maksan. Mutta tosiaan 60 euroa maksaa toiminimen perustaminen. Nyt mä oon maksanut. Tässä sanoo, että ilmoitusta lähetetään ja Y-tunnusta muodostetaan. Jännää! Ilmoitus on maksettu ja lähetetty. Yrityksen Y-tunnus. Okei, mitähän nyt kuuluu tehdä? Rekisteröimätön. Mihin mun pitää nyt rekisteröidä? Mun pitää alkaa selvittää nyt, mitä mun pitää tehdä. Okei, täällä nyt näkyy täällä tietopalvelut ytj.fi, kun hakee täältä, niin löytyy nämä kaikki tiedot, mitä mä syötin tänne. Ja se on nyt lähetetty sinne rekisteröitäväksi, mutta mä katsoin, että siellä on tällä hetkellä 21.7. olevia papereita käsiteltävänä, ja nyt on 1.8. että varmaan menee viikko, että se käsitellään siellä, koska tässä lukee rekisteröimätön, niin siinä kestää ilmeisesti sitten siinä käsittelyssä se viikko suunnilleen. Mutta ainakin tämä on nyt tehty ja mä oon saanut Y-tunnuksen. Mutta toivotaan, että tämä mun nimi menee myöskin läpi, koska mulla on tämä jo kaikkialla nettisivuilla ja somessa ja kaikkialla, niin olisi syytä mennä. Nyt mulla tosiaan on Y-tunnus tehtynä. Tosiaan pitää odotella se ehkä viikko suunnilleen, että se menee kaupparekisteriin. Ainakin kun mä katsoin sieltä kaupparekisterin sivuilta tosiaan, niin siellä on noin viikko sitten tehty jo papereita käsittelyssä tällä hetkellä, niin ei auta kuin odotella vähän aikaa tässä. Mutta mä tein kaikki ilmoitukset verohallintoon, ilmoittauduin ALV-rekisteriin ja ennakonperintärekisteriin ja kaiken näköistä. Sitten mä laitoin äsken vakuutusyhtiölle myöskin yhteydenottopyyntöä, koska mun pitää hommata se YEL-vakuutus. Ja sitten myöskin mä haluaisin kysellä vähän sen muista vakuutuksista, että kun kuitenkin nuo kameralaitteet, mitä mä aion hommata, niin on aika kalliita, että pitäisikö mun niille hommata joku vakuutus, että jos sattuu jotakin aksidenttejä, niin että sitten olisi joku vakuutus niille. Ja
Mä en varma, mutta mun mielestä ehkä dronella lentämisenkin täytyisi olla, jos on yrittäjä, niin jonkinnäköinen vakuutus, niin siitä myöskin mä laitoin kyselyä heille, niin katsotaan, milloin he ottaa yhteyttä sieltä. Mutta mä jatkan nyt ton videon editointia ja teen kupillisen teetä tässä välissä nytten, niin hommat etenee sitten. Nostettiin tällaista vihreätä teetä nyt kokeeksi. Mä en ollut hirveä vihreän teen ystävä, mutta mä ajattelin nyt maistaa jotakin. Otetaan vaikka tällaista China Greenia kokeeksi. Noin. Ja noin. Mitä sanoit? Mitä? Sano uudestaan. Sillä voi patku. Patu haluaisi pihalle, mutta kun siellä sataa vettä. Me käytiin äsken rompunkaa vähän tuossa pihassa, kun oli pieni tauko, mutta nyt sataa taas. Mä oon nyt saanut tänään editoitua 2 YouTube-videoa. Toisen latasin sinne jo ajastuksella ensi lauantaiksi taas. Ja toinen on nyt tallentamassa. Ja mä ajattelin, että mä alan nyt tekemään ruokaa. Mutta meillä on vähän mitään tarpeita, niin mä löysin pakkasesta tommosia wokkivihanneksia ja mä ajattelin niitä paistaa pannulla ja sit siihen laittaa nuudeleita sekaan ja sitten on muutama kalapuikko, että jos ne paistaisi siihen kylkeen vielä sitten. Mutta vähän vähissä ruuat, täytyy huomenna sitten poiketa kauppaan. Mä ajattelin, että kun tänään ei oikein tapahdu mitään ihmeellistä, niin mä voisin ehkä jatkaa tätä videoa huomenna. Mä menen huomenna taas harjoitteluun. Ja sitten mun täytyisi poiketa mun toista mummoa kattoon, kun mun vanhemmat on tällä hetkellä Tallinnassa hääpäivää viettämässä. Niin sitten mä poikkeen mummoa kattoon, että miten se siellä pärjää. Sillä käy kyllä siellä kotiapu joka aamu, mutta sitten iltapäivästä poikkeen, kun mä lähden tuolta. Niin sit vois käydä myöskin ruokakaupassa. Ja sit mulla tuli ilmoitus, että joku paketti saapunut, niin täytyy se käydä hakemaan. Mä luulen, että se liittyy jompaan kumpaan UGC-videoon. Mutta semmosia kaikkia. Niin mä mietin, että mä voisin jatkaa huomenna tätä videoa, kun tänään ei oikein tapahdu ihmeellisiä tässä. Mut joo, mä alan nyt tekemään ruokaa. Voin mä kuvata, millaisen satsin mä saan aikaa vielä, jos muistan ennen kuin mä syön. On kauhean nälkä ainakin. Mulla tulee täällä siis wokkivihanneksia. Sitten täällä on nuudeleita hautumassa. Ja sitten täällä on muutama kalapuikko jäljellä, niin mä ajattelin, että mä paistan ne sit näiden jälkeen vielä tässä. Ja mä ajattelin, että mä sekoitan nää ja nuudelit keskenään, niin siitä tulee hyvä sekoitus. Tällainen setti tästä tuli 4 kalapuikkoa ja nuudelia kasviksilla. Hello! Nyt on seuraava päivä. Mä oon lähdössä justiinsa harjoitteluun ja vien Roomeon ensin mummulle hoitoon. Ja semmoista, niin katsotaan mitä mä tänään kuvailen vielä sitten tähän videoon. Mutta nyt pitää lähteä, ettei tule liian kiire. Mä tulin justiinsa kotiin, kello on 5:50. Ja arvatkaa kuka on unohtanut kuvata tänään. Mä siis olin harjoittelussa 4 asti. Sitten mä menin mun toiselle mummulle, kun yleensä mun vanhemmat käy siellä aina joka ilta katsoo, että siellä on kaikki ok. Niin he on nyt siellä hääpäiväreissulla. Niin mä menin sinne käymään kahvilla. Sitten mä menin ruokakauppaan ja hain ton yhden paketin ja nyt tulin kotiin tuomaan ostokset. Ja sit mun pitäisi mennä toiselle mummulle nyt hakemaan Roomeo, missä se on ollut päivähoidossa. Ja tää toinen mummu jo soitti, että hän on paistanut lettuja, että mennä sinne letuille. Jussi on vielä töissä, niin mä tuon sit Jussille vähän tuliaisiksi lettuja kans sieltä. Mut mä voisin vaikka näyttää pitkästä aikaa, että mitä mä ostin kaupasta, kun mä oon muuten unohtanut kuvailla. Eli tässä olisi meidän ostokset. Täältä löytyy koirannappuloita. Mä oon ostanut rompulle näitä pieniä säkkejä vaan, koska se kyllästyy aina, jos on vaan pitkään samaa, niin mä ostan näitä pieniä. Sitten kinkkua, koiranmakkaraa 3 pötköä, tällaisia eväskeksejä. Nämä on muuten parhaita, nämä uuniomenatoffee. Mä otan näitä yleensä harjoitteluun, että saa aamupäivällä ennen ruokailua syödä yhden, kun on kauhean nälkä aina. Kauraleipää, ruisleipää. Yksi vesimelooni, koska omissa tuntuu kestävän. Banaania, raejuustoa, flooraa, jauhelihaa, sitten tämmöisiä pastilleja, yksi paketti kananmunia, juustoa, yksi jogurtti, et voi laittaa smoothien sekaan. Banaanit on myöskin smoothien ja sit maitoa. Mä en mitään salaattia tai semmoista ostanut nyt, koska
Meillä kasvaa tuolla itsellä kurkkua ja tomaattia niin paljon, niin syödään niitä sitten kasviksena. Ja paprikoita joutuu kanssa odottaa vielä jonkin aikaa. Joo, mä laitoin ruuat jääkaappiin ja nyt mä lähden sitten sinne mummulle hakemaan roomioon ja syömään lättyjä. Hyvin onnistuu tää, kun meidän piti Jussinkaan vähentää herkkuja syöntiä, mutta kyllä nyt vähän ehkä pitää lättyjä maistella sitten. Mut joo, mä lähden nyt siellä käymään sit seuraavaksi. Ai niin, muuten pakko kertoa vielä, että mun opettaja soitti tänään koulusta, juteltiin vähän näytöstä, että jos mä tekisin tuossa puolen kuun paikkeilla sitten näytön tuosta, niin mä saan sitten syyskuun alusta semmoisen väliaikaisen todistuksen, että mä oon valmistunut tai niinkö suorittanut kaikki opinnot, jonkun sellaisen väliaikaisen, koska siinä oikeassa todistuksessa sitten kestää vähän enemmän, mutta mä tarviin sitä starttirahaa varten semmoisen todistuksen koululta, että mä en oo enää opiskelija, vaan mä oon suorittanut kaikki opinnot. Ja sitten se kysyi myöskin, kun meillä oli semmoinen työelämässä toimiminen kurssi, mikä piti tehdä tässä harjoittelun yhteydessä, eli kirjoittaa semmoinen kirjallinen työ kaikesta tämän alan työelämään liittyvästä. Siellä oli kaikkea, niin kuin, en mä edes muista mitä kaikkea, mutta kaikkea työlainsäädäntöä ja muuta. Niin mun opettaja kysyi, että saako se käyttää sitä opetusmateriaalina, että kun se oli hänen mielestänsä niin hyvin kerrottu kaikki asiat siinä. Mä olin vaan sanoin, että joo, mun puolesta voi käyttää. Että semmoista. Mut joo, nyt mä lähden käymään siellä mummulla. Nyt tämän raami on haettu ja eihän mä muistanut taas kuvata mummullakaan yhtään. Oi voi. Mä voisin periaatteessa näyttää vielä, että mitä tuossa paketissa oli myöskin, mistä mä teen sitten sen UGC-videon. Niin joo, mä näytän mitä siellä oli. Eli siis tällaiset marshmallow flops. Tällaiset sandaalit. Mä toivoin näitä vaaleanpunaisia, mutta siis siellä tuli kahdet. Tuli mustat ja vaaleanpunaiset. Mutta ei mua haittaa. Mä teen sitten näistä molemmista videoa. Huomenna ehtii paremmin perehtyä siihen ohjeeseen. Ja täytyy huomenna sitten tehdä käsikirjoitukset ja ylihuomenna vaikka kuvata sitten. Mut joo, nämä vaikuttaa tosi kivalta. Nämä on tällaiset tosi pehmeät ja kaikkea. En ole vielä testannut kyllä jalkaan. Semmoset sandaalit tosiaan oli noi. Niin mä teen niistä käsikirjoitukset ja lähetän ne vielä äkkiä hyväksyttäväksi. Ja sitten kuvailen ne ja lähetän matskut sinne ja semmoista. Mut joo. Mä tosiaan eilen tein sen yrityksen. Tänään mä mun nettisivut, mitkä mä oon itse tehnyt Wix.comissa semmoisen Wix-palvelun kautta, niin päivitin ne nyt sitten premium-versioon, että sieltä lähti kaikki mainokset ja sain myöskin se domainin sitten valita ja semmoista. Ja päivitin muutenkin niitä nettisivuja vähän sen myöskin, että tein sinne semmoisen esittelyjutun, missä mä kerron mun tarinani, mitä kouluja mä oon käynyt ja miten mä oon päätynyt kuvaamisen pariin ja kaikkea semmoista. Ja sitten sitä yhteystietojuttuja mä vähän päivitin sieltä ja sellaista. Mutta tosiaan mä oon nyt loppuviikon pois harjoittelusta, kun sieltä peruuntui 3 kuvaukset tältä viikolta. Niin toi ei ole kauheasti hommaa, että mä menen ensi viikolla sitten taas. Kun mieluummin mä sitten teen tätä harjoittelua silleen, että siellä on tekemistä, kun et mene vaan kuluttaan aikaa. Niin mulla on nyt tasan 60 tuntia harjoittelua jäljellä, niin se on noin 1,5 viikkoa. Ja mulla on kuitenkin koko elokuun aikaa tässä vielä, niin ennemmin teen sitten silleen, että on tekemistä. Ja nyt mulla on näitä omia hommia niin paljon, niin tää on tosi hyväkin sauma. Mulla on tää videohomma ja sit mun täytyisi tehdä se maaseudun kehittämistukijuttu myöskin, niin on paljon hommia. Mut joo, semmosia jutskia. Voitais oikeastaan mennä kattoon tuonne kasvihuoneelle, että tarviiko siellä kastella jotakin. Mä vaihdan nyt vaatteet ja sitten vois mennä sinne. Täällä on meidän suurin vesimeloni tällä hetkellä. Se on nyt tämän kokoinen. Aika iso jo. Muut ei ole vielä ihan noin isoja. Maissi piparina, kun oli kaatunut, kun oli poikki mennyt. Voi ei. Tää on juuri tää paksu. Täällä on kato uuskin tulossa. Hmm.
kolmen maissia meni siinä. Nyt me saadaan katsottua. Katsotaan miltä se näyttää. Harmi, että se oli kaatunut. No kato nyt kuva pitkiä, toi kaatuu kohta uudestaan. Mua jännittää miltä se näyttää, mä kuvaan. Miltä tämmönen aukasta? Siinä on vähän alkanut jo ruskettua noi päät. Sit kun ne päät on ruskeita, niin sitten se olisi valmista. Mut en tiiä. Kuinka saatana syvällä? Täällä näkyy maissia. Ha! Voisikohan sen syödä? Vai mistä sen tietää, koska se on kypsää? En tiedä. Ota sää se kätäs. Kyllä siellä maissi oli. Tästä täytyy kyllä mummulle näyttää kuva. Voi, se oli juuri ne parhain, mitä oli pois. Toi oli kaikista isoin noista maisseista vielä, mikä oli tuolta mennyt poikki toi oksa, kun nää on kaatunut täällä tuulessa. Mutta se on ihan valkoinen, joten se on luultavasti raaka. Mut on täällä näitä tulossa. Täällä on tulossa yksi maissi ja tuolla. Ja tuolla. Ja tuolla. Ja tuossa toisessakin oli ainakin pari tulossa, niin kyllä niitä on onneksi tulossa. Näitä ei ainakaan tarvitse kastella, kun on satanut niin paljon. Mutta kasvihuoneessa voi olla, että tarvitsisi kastella. Nääkin kyllä näyttää aika kosteilta, että mä taidan kyllä vasta huomenna kastella täältäkin. Joo, en taida tänään kastella. Mutta siis nääkin niin ottaa jo tänne kattoon kiinni, että on ihan sikana kyllä kasvanut. Ja nää tällä puolella olevat on ne mun omat kasvatit, mitkä mä luulin, ettei selviä ollenkaan. Eli täälläkin on tosi paljon tulossa tomaattia. Tuolla ja tuossa puskassa on jo vähän kypsiä. Mä odotan vaan, että nää kypsyis nää pihvitomaatit, koska nää on ihan tosi isoja, että olisi hyvä, kun ne kypsyis, niissä olisi vähän syötävääkin. Oho, kattokaa. Mä en huomannut, mutta täällähän on näin iso paprika jo tulossa ja toinen vieressä. Oho, kohta me saadaan paprikaakin. Harmittaa kyllä, että näitä meni tälleen hukkaa. Tässäkin olisi ollut komea maissi, mutta on vielä raaka. Ja täällä olisi tämmönen yksi ihan pieni vasta, mutta tääkin on raaka, niin ei näitä voi syödä vielä. Mutta siis joo, tommonen yksi oikein iso oksa meni poikki ja siinä olisi ollut noin kolme maissia, niin ne meni nyt hukkaan. Meillä alkaa myöskin täällä pensasmustikat kypsymään. Tuollakin on joitakin sinisiä jo. Mutta ei näistä taida pakkaseen kyllä ehtiä, että varmaankin kyllä syödään kaikki sitä mukaan. Tääkin olisi ollut toiselta puolta ehkä vähän vaalea vielä. Me ollaan yleensä aina käyty joka vuosi mun äidin ja mummun kanssa tuossa. Mitähän aluetta se on sitten? Täältä Punkalaitumelle päin ehkä. Tai en mä tiedä. Johonkin sinne. En tiedä tarkalleen mitä aluetta se on, mutta siellä on semmoinen pensasmustikkaviljelmä, missä on siis kokonainen pelto niitä pensasmustikoita. Ja niissä joka puskassa on ihan hirveästi niitä marjoja. Ja sinne saa mennä poimiin niitä omaan ämpäriin, että se ämpäri punnitaan tyhjänä, kun sä meet sinne, ja sitten se punnitaan täytenä. Ja sitten maksetaan niinkö sen painon mukaan, että paljonko siinä on mustikoita, niin maksetaan sitten. Niin mä oon käynyt sieltä joka vuosi ostamaan aina ja laitan sitten pakkaseen niitä silleen, että on ympäri vuoden pensasmustikoita, koska ne on ehkä mun lempparimarjoja kyllä. Se, ketä siellä kasvattaa niitä pensasmustikoita, sanoo, että noin 5 vuoden päästä vasta nämä alkaa tuottaa silleen kunnolla. Ja mulla on nyt toi yksi noista istutettiin vasta viime kesänä ja sitten noi muut, olisiko ne nyt 3. kesää. Niin vielä saa 2 vuotta varrota, mutta kyllä niihin nyt jonkin verran alkaa tulemaan, niin se on kiva, että saa ainakin tosta sitten syödä aina välillä niitä, vaikkei pakkaseen vielä riitäkään. Kello alkaa olla jo paljon, niin kai sitä saisi lähteä kohta nukkumaan hankkiin, vai mitä Roomeo? Niin. Niin nätti ilta-aurinko tuolta paistaa. Ja siis mä en tiedä mikä kukka tää on, kun
Mä toin mummulasta, kaivoin sieltä kukkapenkistä jotakin kukkia, mistä mä en keväällä edes tiennyt, mitä ne on. Ja nyt niistä on tullut tällaisia, niin nää on tosi nättejä. Ja tää vaan rehottaa. Mut mä luulen, että mä päätän nyt tän videon tähän, ettei tuu taas ihan superpitkää videoa. Toivottavasti tästä ei tullut tosi tylsä, koska mä unohdin tosiaan tänäänkin kuvata kaikkea, mitä mä oon touhuillut, niin tässä on tullut suurimmaksi osaksi vaan kaikkea höpöttämistä. Mutta välillä tämmönenkin video. Se edellinen olikin sitten suurimmaksi osaksi vaan maisemakuvausta, eikä ollut niin paljon höpöttämistä. Sieltä kokeiltiin retkeilemässä Ruovedellä. Mut joo, tää oli tällainen video. Toivottavasti tykkäsitte. Saa laittaa peukkuja, mikäli tykkäsitte. Ja olisin tosi kiitollinen myöskin, jos tilaisit mun kanavan. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Se olisi moi moi!